Tiernapoikien tarina katkesi edellisessä joulukortissa, joten jospa nyt saataisiin nähdä ja kuulla, että kuka oikein päätyi ja minne ja mitä sitten tapahtui. Tiernapoikien jälkeen muuten luvassa vielä yksi jouluinen leikkiyllätys. Ollaan tästä pojat odoteltu jo jonkun aikaa. Pitäisikö laulaa vielä yksi kerta laulaa? Noutain tähtein, siis taivaan ovet ne avattiin. Ja kunnia kruunuille veisattiin, tai terveille luoduille laulettiin, tai laumalla tuvelle laskettiin, tai... Nyt minä olen palannut karanteenista. Ja aiemmin käynyt Betlehemissä juttaamaan Taavetin kaupungissa ja tappanut! Ei ku tornut. Mutta virta on heittänyt! Hetkinen, mahdoitko pestä kädet sen jälkeen? Ei kun nuhdelut. Kaikki 2-vuotiset ja sitten nuoremmat poikalapset. Koska sinä olet ollut niin rohkea ja silkenyt minun harmaata hattuni, tahdon minä palkita sinut hernekeitolla ja kahvilapulla, lipulla. Ja uudella maskilla! Wow. Ja antaa yhden verisen todistuksen miekkani kärjestää. Tuosta sisään! Ja tuosta ulos! Siitä mun matkani pitää! Risti sun rintaasi, miekka mun tuppeeni. Synti suuri surkias kun särki taivahan, niin täytyy jaasa sua jo Herran Jumalan. Vaan rakkaudes Jumalaan, kun teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Jopa joutui jouluaamu kristikunnalle, josta on piilo saatu koko maailmalle. Vaan rakkaudes Jumalaan, kun teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Emme ole millään viekkaudella, emmekä vääryydellä tulleet teidän huoneeseen laulamaan, vaan teidän oman hyvän tahtoisuuden mukaisesti. Me olemme VMTK! Ja tahdomme toivottaa kaikille oikein terveellistä joulua. Ja me toivotam, ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. Ja me toivotam, ja me toivotam onnellista ja hyvää joulua. Jouluuhan kuuluu kaikenlaiset erilaiset leikit. Hei Heidi, koska sä oot viimeksi leikkinyt tonttuleikkiä? Tonttuleikkiä? No kuule, tarhassa viimeksi. Mulla oli sulle hattukin. Okei, nätti hattu, mutta miten tää liittyy mihinkään tonttuleikkeihin? No tonttujen jouluyö totta kai. Älä sano, oikeesti. Kyllä me osataan leikkiä tää, ihan varmasti. Menis näin. Öpka, ja, ne. Soihdut sammuu, kaikki väki nukkuu, väki nukkuu. Öitten tarjolta mulla hukkuu, toukkuu. Tip-tap, tip-tap, tipe, tipe, tip-tap, tip-tip-tap. Tonttu joukku silloin varpahillaan, varpahillaan. Varovasti hiipi alta sillan, alta sillan. Tip-tap, tip-tap, tipe, tipe, tip-tap, tip-tip-tap. Ruokaa tarjoa kunnon väki, raoistansa sen sen tonttu näki, tonttu näki. Tip tap tip tap tipe tipe tip tap tip tip tap. Pöydän päälle veikitaiset rientää veitikaisen. Syövät toisti ja juovat lientä, juovat lientä. Tip tap tip tap tipe tipe tip tap tip tip tap. Herkkua on siinä monenlaista. Kuusen alla, kuusen alla, kunnes päivä koittaa taivahalla, taivahalla. Tip-tap, tip-tap, tipe-tipe, tip-tap, tip-tip-tap. Ilja hiipi joku varpahillan, varpahillan. Oli kolloihinsa alle sillan, alle sillan.